mä oon ollut aina tosi niin kuin kiinnostunut kaikin puolin saamaan itsestäni parhaan irti. Et mä oon huomannut sen, että mun peli riippuu tosi paljon luistelusta. Niin siihen mä oon niin kuin upea ollut niin upea apu ja tää ProSharpin tää koko setti, mikä me ollaan saatu tähän näin. Koska aika vaikea sitä niin kuin muotoa ja niitä eri uria silleen rauhassa testailla siinä kauden aikana, erityisesti tässä kesällä, niin tää on ollut aivan upea keissi. Ja sen takia mä haluan, että mä löydän se optimi terän ja optimi uran ja optimi muodon, mikä just sopii mun luistelutyyliin, mun pelityyliin. Ja sitä kautta mä saan tietenkin sit parempaa tulosta tuolla kaukalossa. Niin, siis tällä hetkellä mä käytän sellaista Superior L:ää. Se on ollut mulle sen takia hito hyvä, että mulla on aika sellainen, mä tykkään aika takapainoisesti mennä käännöksiin, niin mä saan sieltä sit sitä tukea. Nyt olisi niinku idea löytää sitä, mikä just, millä saat sen 50 pinnaa lisää siihen sun peliin. Ja että se luistelu on taloudellisempaa ja helpompaa. Konkreettisimmat hyödyt on se, että kun mä hyppään tuohon kaukaloon, niin mä pääsen paljon helpommalla kuin mitä mä pääsisin, jos mulla ei olisi sellaista muotoa ja sellaista uraa, mikä sopisi mulle. Se on vähän sama asia kuin hiihtäjä etsii sitä, tiedätkö, oikeat voitelu ja suksipari ennen kisaa. Mun peli perustuu niin paljon luisteluun, niin jos mä saan puoli sekkaa vaikka lyhennettyä mun 60 metriä luisteluaikaa, niin se on jo paljon. Ja ne on niin pienet erot kuitenkin siinä pelissä, että kerkeet sä tulla siihen kamppailuun tai kerkeet sä siihen irtokiekkoon tai saat sä kurotettua niitä. Niin noi on ehkä niitä konkreettisimpia, että paljon helpommalla pääsee, kun on hyvä muoto. Uran syvyyshan on sitä, että kuinka paljon se puree tuohon jäähän. Eli se, että jos sulla on matala ura, niin se liukuu vähän paremmin, mutta se ei ole niin hyvä käännöksessä. Mutta sun pitää löytää se optimi, että se on just sellainen, että sä pystyt tekemään niitä käännöksiä. Mutta sitten sen pitää olla mahdollisimman matala, että se liukuu sit mahdollisimman hyvin. Että se on silleen, että voisi heittää tällaisen esimerkin, että jos sulla on huono terä alle, niin sä jaksat vetää 30 sekunnin vaihtoa, mutta sitten kun sulla on hyvä, niin sä voit vetää vaikka minuutin. ProSharp on niin kuin palvelee jääurheilua kaikkineen sillä viisin niin, että siellä on jääkiekko, taitoluistelu, retkiluistelu, alamäkiluistelu ja ok jääpallo myös siihen niin, että me palvellaan kaikkia. Että meillä on asiakkaina on niin kuin joka lajista löytyy, jollakin tehdään niin kuin ne käy aina meillä sen hoitamassa sen terotuksen. Ja tärkeämpää on sitten kanssa, että on oikea profilo. Noissa on jääpalloissa mennään vähän loivemmilla, taitoluistelussa mennään vähän jyrkemmillä, kun verrataan jääkiekkoa. Ja sitten taas alamäki jääkiekko on suurin piirtein samoilla muotoilla. Enemmän ja enemmän, että haetaan muotoja, profilointia jokaisen pelaajan omaan tarkoitukseen. Sen omaa luistelutyyli. Niin sitä varten on hyvä, että pelaajat testaisi niin kuin kesäaikana erilaisia muotoja, että mistä löydettäisiin sitten se niin kuin pelaajan oma muoto. Et siellä on joku kokeilee parikymmentä eri muotoa, joku kokeilee 2-3. Ja sitten kun se on, millä sä oot luistellut nytte monta vuotta, niin mitä sä haluat siihen lisää? Haluat sä nopeutta, tasapainoa ja siitä sit pystytään tekemään. Keskitietä haetaan siihen niin, että löydettäisiin kaikki ominaisuuksia niin kuin hyvin. Ja sitä varten se on niin kuin tärkeää, että sä löydät sen oman profiloinnin siihen oman luistelutyyliin. Tällainen niin kuin palvelu pitäisi järjestää niin kuin kaikille junnujoukkueille. Pitäisi olla siis sellainen päivä. Että silloin testataan rauhassa niitä, et koska on se, tällaista on aika vaikea niin oikeasti organisoida 20 jengi lätkäporukasta, että kaikille testataan, heitetään siihen 5 niin pari eri muotoja. Niin kyllä tällainen palvelu mun mielestä pitäisi olla niin kuin, yhtä lailla kuin vaikka jotain mailatestaavat päiviä tai tiedätkö, varusteet anyway. Niin kyllä mä näkisin, että tästä on suuri hyöty, että jokainen löytää sitten sen optimi pari itselleen. En mä ainoa hullu näiden terien kanssa.